Joo, ei mennyt tää Barsan loppuviikkohan putkeen. Mä ja Oiva saatiin jotkut ruokamyrkytykset. Mä en tiedä kuuleeks mun äänestä vieläkin, mutta se on vähän down. Mä oon vaan paskanut hunajaa 3 päivää putkeen sillä 2 tunnin välein. Oiva on tullut settiin toisesta päädystä. Ja mä oon vaan makoillut tuolla kämpillä 3 päivää nyt putkeen ja missasin ne street jamit. Se ainoa syy, miksi me tultiin Espanjaan. Anyway, nyt me mennään Englantiin UK Koren skaboihin Artunkaan viikoksi. Katsotaan mikä meidän on siellä. Peace. Ai niin, ja nyt on totuuden hetki, että saaks mun vaatteet seuraavalle viikolle, koska mä vein ne pesulaa. Mut mä en käynyt nappaa niitä backiin ennen sunnuntaita. Nyt on siis maanantai aamu ja meidän lento lähtee. Sen pitäisi aueta tasalta. Kello on jotain 5 vaille. Saa nähdä. Saa nähdä miten käy. Tää on vitu rankkaa tää käveleminenkin. AJ ottamassa hamppariateriaa. Giant beer olisi ilmanen, mut kokis maksaa 15 senttiä. Kumman hän ottaa? Se selviää ensi jaksossa. Löydy sellainen hirveän sellaista perusukkeli. Mä oon ollaan kasaamassa meidän Lego-ukkeleet täällä. Tässä on mun ukkeli. Nää. Tässä on mun nokkeli. Okkeli. Monokkeli. Munakokkeli. Munakokkeli, just se. Hei! Sinä siellä, katsoja! Ilmoittaudutaan Oiva ja Mikan skuuttileirille. Ne alkaa näinä päivinä. Mä oon näissä paikoissa. Maksaa 99 €. Jos liityt skuuttiliiton jäseneksi, 89 €. Yeah. Mulla on vaikea päätös meneillään Yodan ja Darth Vaderin välillä. Mä ajattelin, että mä ostan Sohville tommosen Hermione. Se varmaan suuttuu mulle, kun mä tuhlaan rahaa, mutta ehkä se tykkää siitä. Nuori arkkitehtuuri. Masterpiece. Kyllä, tämän minä rakennan vanhana. Se olisi Big Spender in the house. Mä ostin kanssa tämmösen, mistä tulee joku random ukkeli. Jännittävää. Jänskää. Mä et tähän unboxingin tästä. Joo, nyt heti. Kuva. Okay. Mä haluan käsitellä mitä mä ostin. Ostin tällaisen. Tää tuli aina. Aika siistiä, että tässä on niinku 3 yhdessä. 3 eri tollaista Pokemonia ja 1 osat. Ok, let's go. Tää on joku astronautti. Vai onks tää joku formulakuski? Mitä? Wow. Mitä? Mä en halua katsoa tuota ohjekirjaa, koska mä oon kova äijä. Trissanen soittaa. Fuck Trissanen, mulla on nyt tärkeimpiä juttuja menee. Oota, mä voin soittaa sille. Ihan cool. Näkyy monta osaa. Joo. Kyllä sä nyt katsoit niitä ohjeita. Siis, niin mä sanoin. Piti olla kova äijä. No nyt mä oon löysä äijä. Soitit Mikalle äsken. Se just koko hullu Lego, niin ja me kuvataan, niin se ei voinut vastaa. Hell yeah. 360. 360. Eiku niin 360. Tee fish. Niin. Aika siisti. Mikä toi on? Oikeesti aika siisti. Siis en mä tiedä. Tilaa kanava. Ja haistu paskaa. Juomassa peniskolaa. Suomea? English? Suomea. Sopiks vähän kurkata laukkuun vielä? Joo. Tsiikatkaa tuo taksi. Jos te ette tosta arvaa, että mihin me ollaan saavuttu, niin en tiedä. Mut me ollaan Englannissa, Iso-Britanniassa, Yhdistyneissä kuningaskunnissa. Mitä helvettiä? Siis kun täällä on tommosia pistokkeita ja me tarvitaan adapteri. Tää juna lähtee 4.8 ja 4.5 me oltiin silleen, että ok, Ara lähtee hakemaan tuolta. Koska meillä on molemmilla 10% ja tää matka kestää joku 6 tuntia junassa. Ja se ehti. Nyt mennään. Ja se ehti. Unboxilla. Mua kuumotti kun mä olin tossa oven välissä. Ei niin, eihän ne piuhat täällä kuuluu. Jep. Meneekö se USB-C? Menee kaikki veli. Kaikki on veli. Onks tarpeeksi iso nappi? Valtioagentti. Joo. Se on latauksessa nyt.
Se on kyllä itse semmonen homma, että se on nyt tai ei koskaan, kun meidät ryöstetään. No on ehkä vähän jossain huuteen. Joku Roadman nappaa meidät. What's up? Pitkän yön jälkeen. Tässä on vähän roomtouria. Täällä on meidän vessa. Ihan freshi. Sitten olohuone. Täällä voi tälleen hyvin räjähtää. Sitten täällä on makuuhuone. Täällä on AJ. Ihan fresh. Tex, you made this? Ihana karitsa. Käpää! Fireworks. Yeah, it does. Mitä? Fireworks. Oho, pakettaa. It works, yes. Chikotkaa tää meidän pannuun. Mä löin sillä Arttuu päähän, nyt se on tän muotoinen. Nyt kun mä yritän ottaa hellasti tosta vaan maistiaista, niin sit täällä on tämmönen... Ui. Ruokavlogi. Tein meille safkaa. Arttu sanoi, että se näyttää niin hienolta niin kuin tässä kuvaa. Joo, aika hyvän näköinen. What's up? Vaihteeksi 100. Ei just siihen tippu pisara. Tää on nyt 3. päivä UK:ssa ja pakko sanoa, että mä oon vieläkin ihan matkoilla näistä liikennesäännöistä, kun ne on niinku, se on niinku peilikuva Suomen liikennesäännöistä. Nämä autot ajaa niinku takaperin. Skuutaus on lit, mut roskikset on even litter. Haha. Chicken spotti. Tuo kans. Ois aika siistiä, että vaikka Manu yli tai jotain. Tästä vaikka G-turni. Mä oon menossa Primarkkiin ostaa sukkia ainakin, koska jos ette muista, niin mä jätin puolet mun vaatteista Barcelonaa. Mut kiitos Kert ja kaikki muut Suomi-jätkät, ketkä tuo mun vaatteet takas Barcelonasta. Tosiaan tänään sataa, kuten huomaatte. Siellä parkilla, siellä kisamestassa ois kyllä myös niinku sisäpuoli, mut mä en niinku yhtään fiilasta. Tai silleen, kyllä se on varmaan ihan jees. Se on aika pieni ja sillai ei niinku kauheasti inspaa ehkä mennä sinne. Mä en tiedä mitä Araduunaa, nyt se varmaan lahoo himassa. Kato. Metallikurvi. Shit. Kunnon plaza. Mutta joo, low-key mä vaan pyöriskelen täällä jossain ja silleen exploraan vähän meidän kaupunkia. Ja mulla on aika huono kunto nyt ton kipeänä olemisen jälkeen, niin ihan hyvä pitää tällainen palauttava päivä. Eilisen 3 tunnin sessareiden jälkeen jo mun polvet on jo ihan niinku done. Ja mä ajoin aika rauhallisesti. Mutta vaikuttais olevan mulla nyt paras chanssi täällä koko reissuun saada jotain aikaiseksi näissä kisoissa, koska Ranskas mulla ei vaan ollut yhtään tatsia ja mua niinku sattui joka paikkaan. Varsinkin sen pannun jälkeen, kun mun jalka oli just roikku mun perässä. Varsas mä en päässyt edes mestoille, kun mä tulin kipeäksi. Eli nyt on aika loistaa. Crazy. No horserity. Fuck!
Toi on nokiankka. Ei kuu nokikana, sori. Banaaneja. Ihan sikanätti. Ja tää on Loki ihan vibe, kun tää sataa. Onneksi mulla on tää sateenvarjo. Piti jättää Ara kotiin tän takia. Mikä toi on? Mitäs G-tsekkaat mua siellä, hä? Urotta! The plague is real. Täällä on kyllä kaikki maailman eläimet. Sohvi tietäis varmasti, että mikä toi on. Ja jos ei tietäis, niin Sohvin äiti tietäis. Siis se varmaan hyökkää mun kimppuun. Et vittu lähemmäs. Nam. Hei, mä haluaisin semmosen klipin, kun joku spreadais siipiä. Niin voisiko joku please tehdä sillai? Se olisi tosi hieno sillai slow-moon ja jonkun musankaa. Uskaltaako tosta kävellä ohi? Kato mihin mä melkein astuin. Hostile environment. Littest. Mä en varmaan oikeesti uskalla kävellä tosta. Toisaalta mun mielestä vaan Suomessa linnut on tosi sillai säikkyjä. Niin mitä jos mä vaan kävelen tästä ohitse. Kävelen voin tästä, ei mitään hätää. Hyi saatana kuumottaa. Jop, chill. Söpöjä pikkulintuja. Kyllä sä mahut. Äijä, Chiikana ei eessä. Pitäisikö pestaa? Chiikatkaa mikä kattotoppi. Jollakin on takapihalla tollasen polkuun. Tonnin maksaa se, että Ara sais paskoa täältä.